No niin, kuunnelkaas ihmiset. Nyt on niin, että täällä on tapahtunut rikoksia. Raiskaus, pahoinpitelyä ja ahdistelua. Olemme ottaneet epäilyt kiinni. Perkele. Ne tekijät oli jotain mamuja, eikö ollutkin? Epäiltyjen henkilöllisyydestä tai etnisestä taustasta emme voi antaa tietoa. Perkele. Ne oli ihan varmasti jotain saatanan turvapaikanhakijoita. Nyt vittu rajat kiinni ja äkkiä. Koitetaanpas nyt vähäsen rauhoittua. Tämä tapaus käsitellään kyllä ja syylliset saavat tuomion. Juuri saamiemme tietojen mukaan rikosten tekijät olivat turvapaikanhakijoita. No niin, tiesinhän minä saatana. Poliisi ei ole vahvistanut kenellekaan mitään tekijöistä. Rauhoitutaanpas nyt jätkät vähäsen ennen kuin viimeaikaisten rikosten takia pidämme nyt hallituksessa hätäkokouksen ja mietimme strategioita maahanmuuttajien parempaan integrointiin ja pakolaiskriisin hallitsemiseen. No niin, eli ne todellakin oli vittu turvapaikanhakijoita. Perkele. Poliisi ei vahvista mitään. Lähetäänpä jätkät polttaan pari vastaanottokeskusta ja huuteleen törkeyksiä pakolaisille. Nyt ettei jätkät lähde yhtään mihinkään. Poliisilla on ihan tarpeeksi töitä muutenkin ilman, että te menette jotain perseilemään. Perkele. Nyt jäitä hattuun jätkät, me laitetaan pikakarkotuksia voimaan ja tehdäänkö Mulla on kotona uusi hirvikivääri, jätkät lähdetään metsästämään mamuja. Kirjoitan kyllä ensin vihasen postauksen Facebookiin perkele. On tämä maa menossa perseeseen. Vittu nyt jäitä hattuun jätkät, me tehdään kyllä näitten ongelmien eteen kova. Vastaanottokeskusten lähellä levottomuudet ovat lisääntyneet viime aikoina. Ja sitten mentiin jätkät. Mä hain mun hirvikiväärini ja vähän bensaa sekä tulitikut. Perkele. Voi vittun tunerit sinne menivät. Nyt ne pistää kaiken vielä enemmän paskaksi saatana. Jep, tulee taas pitkä työpäivä selvitellä kaikkia vitun sotkuja. Miten oisko poliisille vähän lisää määrärahoja? Lol, ei meillä mitään rahaa oo. Vittu.